Heippa! Kuten olette varmasti huomanneet, kiinalaiset verkkokaupat jotenkin tykkäävät lähetellä mulle tavaroita. Ja mä aina lupaan ne näyttää teille, joten mä näytän nytkin. Ja mä kirjoitan tähän sen kaupan nimen. Ja jokaiseen näistä tuotteista löytyy linkki tuosta alta. Ja mä aloitan tästä pienimmästä ja ehkä söpöimmästä, mä en ole ihan varma. Mutta täällä on taas tällainen kissapussukka. Ja mä oon tilannut näitä ennenkin. Juurikin näistä kiinalaisista verkkokaupoista, mutta tää oli jotenkin vähän isompi ja vähän söpömpi. Ja täällä on myöskin tällainen pilkullinen vuori. Ja täällä voi pitää kolikoita, muutama meikkikin tänne mahtuu ihan hyvin tai mitä nyt kukin sitten tahtoo. Ja sitten täällä oli ihana tällainen nallehattu. Ja tää on ilmeisesti mun tyttärelle. Näitä löytyy eri värisiä, mutta mun mielestä tää oli jotenkin, tää on niin kuin originaali tällainen mustavalkoinen. Että täällä on kyllä ihan topinkki jotenkin näytti, että sillä olisi tullut joku silmätulehdusraukka tai joku, mutta tosiaan ihan täältä saa oman maun mukaan sitten valita värin. Ja hintaahan näillä millään ei ole paljon mitään, että sen verran mä ajattelin, että mä pesen tämän, koska tää tulee mun tyttärelle ja mä en tiedä sitten mitä säilytysaineita ja mitä siellä on käytetty, että on sitten turvallista käyttää kuitenkin. Ja tää on kuitenkin aika iso, että mä sanoisin, että menee ainakin 4-5-vuotiaallekin. Mun tyttö on vasta 3, mutta kyllä tälle käyttöä tulee sitten. Talvi tulossa, ikävä kyllä. Ja sitten mä otin vielä tällaisen ihanan, tää on nyt justi syksyllä hyvä ja tää sopii näköjään mun paitaankin aika hyvin. Mä tykkään näistä väreistä tosi paljon. Ja tää on siis ihan tällainen peruslaukku. Mä ajattelin nyt, että kun koulukin loppuu, että mun tavarat saattaa mahtua pienempään laukkuun. En tiedä vielä, mutta yritys on kova. Ja mä näin tän siellä, tää oli jotenkin söpö. Ja täällä on näitä vetskareitakin. On täällä sisällä myöskin ja sitten tässä edes on myöskin tällainen yksi tasku vielä. Ja tosiaan vetoketjulla saa kiinni, niin siellä pysyy kaikki sitten tukevasti turvassa. Ja tämä väri taisi olla keltainen, että näitä sai sitten eri vuosilla vielä. Mutta tämä oli jotenkin tosiaan syksyksi mun mieleen. Mun makuinen. Ja tosiaan, linkit löytyy tuosta alta, käykää katsomassa ja Visalla mä yleensä sieltä tilaan, että joissain näissä käy myöskin PayPal, mutta mä oon aina Visalla maksanut ja ei mun oo käynyt kuinkaan, että oman harkinnan mukaan. Mutta tällaista tällä kertaa ja nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa!